Eli moikka vielä kaikille. Mun nimi on Darja ja tämän päivän aihe on kengät Joo. ja suutari. Jutellaan ja kysykää aina, jos on joku jotain ymmärrä tai jos haluaa tietää lisää. No, ihan ensimmäiseksi keskustellaan yhdessä, että onko sulla paljon kenkiä? Onko sulla paljon kenkiä? On. On. Osaatko sanoa, kuinka monta kenkää? Esimerkiksi minulla on 100 saappasta. Oho, 100 saapasta. Joo. Ja talvisaappaat. Kyllä. Kesäsaappaat. Voidaan sanoa, että saappaita joka säälle. Joo. Eli aina, jos on kylmä, niin on talvisaappaat. Jos on lämmintä, niin kesäsaappaat. Saappaita joka säälle. No entäs muut? Onko teillä paljon kenkiä? Ei. Ei. Minulla on vain pari kengät talvelle ja pari kenkää kesälle. Joo. Ja se riittää. Olet pärjännyt. Minulla on vain kengät talvelle ja kesälle. Jes. Pieni hetki päästän. Näin. No, haluaako vielä joku sanoa, onko paljon kenkiä? Minulla on sama juttu, mutta minulla on vielä työkengät. Eli, Kesäkengät, joo. talvikengät ja työkengät. Talvikengät ja työkengät. Onko työkengät sellaiset, joissa on turva? Turva, joo. Joo, Joo, sama. turvakengät, kyllä. Eli ne on sieltä päästä kovat, jos tipahtaa jotain, niin ei satu varpaisiin. Joo. Minä sanoisin, minulla on vielä kotikengät. Kotikengät. Onko tossut? Eli tossut. Joo, kengät, mitä voi käyttää kotona sisällä. Joo. Ne, minulla on kotikengät. Ne voi olla tossut, tohvelit, sisäkengät. Eli, no, tykkäättekö kengistä? On. Minä tykkään kengistä. Yes. Millaisista kengistä tykkäät? Yleensä minä tykkään snikkari. Snikka. Joo. Lenkkarit. Lenkkari. Lenkkarit. Joo. Yleensä tykkään lenkkareista. Sneakers. Joo. Lenkkareista. No entäs muut? Onko teillä lempikenkiä? Kotikas kengiä sopii ja jo tukkaan. Joo, tykkään kodikkaista kengistä. Eli tykkäätkö kengistä, joissa on mukava olla? Eli ei satu jalkoihin. Mä tykkään urheilukengät. Mä tykkään urheilukengistä. Hyvä. Ja minä tykkään pehmiä tossut. Joo, eli mä tykkään... Miten sinä pehmeät? Tossut. Onko tossut? Pehmeistä tossuista. Pehmeistä tossuista.
Tossut on vähän ehkä semmoiset sisäkengät, kotikengät. Joo. Joo. No, mikä on sulle tärkeää, kun sä ostat kengät? Mikä on Koko. tärkeää? Koko, Koko. kyllä. Ja Koko väri. väri, joo. Koko Joo, väri. kaikki Mukava. eri metri. Mukavuus, kyllä. Kengän täytyy olla mukava. Kyllä. Ja Onko... kittavaa materiaalia. Joo. Kyllä. Meinasin juuri kysyä, onko väliä materiaali. Tosi hyvä. Eli Mikä on suomeksi comfortable? mukava. Okei, sama. Mukava. Joo. Materiaali, kyllä. Ja hinta. Kyllä, Ja hinta, joo. hinta. Kyllä, Ja hinta. mukava pohja. Kyllä, mukava pohja. On ikävää, jos on todella kova pohja, mutta nätit kengät. Ja ensin katson korkea vähän ei kuitenkaan normaali matala tai korkea tai Pohja. kuitenkaan pohja, Joo. okei. Eli matala pohja. Joo. Eli voidaan tästä, tuossa on pohja, kengän pohja. Matala kengän pohja. Joo, kuitenkaan tämä on jo. Kyllä. No, täällä puhuttiin kengän materiaalista, niin mikä on hyvä materiaali? Mikä on kengässä hyvä? Nahka. Nahka. Nahka on hyvä materiaali. Miksi se on hyvä? Vettä ei sisällä ei tule. Kyllä. Eli koska se hylkii vettä. Hylkii, Joo. eli ei päästä Joo. sisälle vettä. Joo, ei Lot määrää. jos. Kyllä. Voidaan laittaa varpaat pysyvät kuivana. Kyllä. Tai Hyvä. hyvä kangas. Hyvä kangas, kyllä. Esimerkiksi Koretex. Hyvä kangas on, voi olla hyvä materiaali. Kyllä. Erityisesti kesällä kengät pitäisivät olla hengittävät. Kyllä. Kengät hyvät. Kyllä. Erityisesti kesällä kenkien täytyy olla hengittävät. Eli ilma pääsee kengän läpi, varpaat tuulettuu, ei tule kuuma varpaille. Kyllä, ilmapiiri tärkeä. Kyllä. No, käytätkö sä paljon rahaa kenkiin? Miksi et? Kerran vuodessa maksan jo paljon rahaa, koska läpissä on, meillä on pitkä talvi, tiedät kummasi. Kyllä. Mutta joskus mä ostan kirpputori. Joskus ostan kengät kirpputorilta. Joo. No mitäs muut? Joo, tavallisesti minä ostan, riittävä kallis kengät. Riittävän kalliit. Joo. Ihan kallis kengät. Koska jos kengät ovat halpaa, Joo, halpoja. Ne voi olla epämukava. Kyllä, ne voi olla epä. Jos kengät ovat halvat, ne voivat olla epämukavat. Epämukavat. Epälaadukas. Kyllä. Ja huonolaatuiset.
Kyllä, menee Just. rikki nopeasti. Joo. Ja minun jalkojen tarvitsee tuen. Kyllä, pitää olla hyvä tuki. Joskus kaupassa eri säästä. Esimerkiksi Tokmanissa on normaali hinta. Kyllä, eli kenkien hinta voi olla eri, voi olla erilainen tai voi olla halvempi eri kaupoissa. Joo, kyllä, mullakin. Mä en osta usein kenkiä. Ostan todella harvoin kenkiä, mutta sitten kun mun täytyy ostaa kengät, niin joutuu laittamaan vähän enemmän rahaa. Muuten tulee, mulla on sellaiset jalat, että tulee tosi helposti kipeäksi huonoista kengistä, niin täytyy laittaa vähän enemmän rahaa. Mutta tässä oli pieni lämmittely, mutta sitten ruvetaan keskustelemaan vielä vähän enemmän. Täällä on sana suutari ja vähän tämmöinen kuva, joka on vinkki. Mitä suutari tekee? Tiedättekö, mikä suutari on? Korjata ja Ei. tekee kengät. Joo. Kengät Kyllä, tekee. hyvä. Siellä osasi kaksi sanaa, eli suutari korjaa kenkiä. Onko sutarin nimi? Joo, se on ammatti. Okei. Ammatti, suutari. Minun sutari tekee avaimet Joo, myös. suutari voi tehdä monta asiaa. Eli Joo. esimerkiksi Jyväskylässä on suutarin kauppa tai liike, ja se tekee avaimet, korjaa kenkiä, mutta voi korjata myös esimerkiksi nahkalaukkuja. Eli ne osaa aika monta juttua. Avaimia. Ja suutari voi olla, se ei ole ehkä suutari, se voi olla myös lukkoseppä samalla. Eli suutarilla voi olla monta ammattia. Anteeksi, onko sutari tehdä ompelia? No vähän niin kuin, hän ei osaa ehkä ihan vaatteita ommella, mutta juu, nahkaa ja erilaisia kenkämateriaaleja, niitä se osaa ommella, joo. Hän vielä voi tehdä reikää yössä. Kyllä, joo. Eli, no, onko sinun kaupungissa suutari? Onko sun kaupungissa suutari? Joo, minun kaupunkiin on suutari. Kyllä. Hyvä. Eli voidaan laittaa ehkä vielä pieni tarkennus korjaa, mutta suutari voi myös tehdä kenkiä. Suutari voi myös tehdä ihan kokonaan alusta Tainen, asti. joo, no, yksittäinen kenkä tai Voi tehdä kaksi kenkäparia. yksittäis. Mun kaupungissa on suutari. Oletteko käyneet suutarilla korjaamassa kenkiä tai jotain muuta? Suomessa ei ole kävin, mutta kotimaasta kävin. Joo, Suomessa en ole käynyt, mutta kotimaassa kävin. Joo. Mitäs muut? Minä en Kyllä. ole koskaan minusta parempi ostaa uudet kengät kuin lähettää parjamaan kengät, koska se Joo. on kalliimpi.
halvempi ostaa uusi. Joo, eli voidaan laittaa tänne, että minusta on parempi ostaa uudet kengät, koska korjatus tosi kallis. Kyllä, välillä se on tosi kallista. Joskus me ollaan tehty sillä tavalla, jos kirpputorilta on löytynyt halvalla nahkakengät, mutta siellä on ollut vetoketju rikki, niin ollaan korjattu vetoketju, niin silloin ne kengät on ollut halvemmat kuin uudet ja ne on kestänyt monta vuotta, mutta välillä kyllä on halvempi ostaa kuin korjata. Joo. Mä olen käynyt muutaman kerran, pari kertaa suutarilla. Mutta katsotaanpas eteenpäin. Varmaan päästään kenkäkauppaan. Täällä on dialogi kenkäkaupassa. Mä valitsen teistä kolme ihmistä ja pääsette lukemaan ääneen. Katsotaan, millainen tilanne meillä on. Voisiko, pieni hetki, eli tehdään näin. Näin joo. Tämä on yhdelle ihmiselle, sitten yksi on myyjä ja yksi ja sitten on vielä Julia. Eli voisiko sin olla myyjä? Luet myyjän puheenvuorot. Ja otetaan Martin. Martin voi lukea tämän. Okei. Ja voisiko Diana lukea Julian puheenvuorot? Sopi. Yes. Eli aloitetaan. Martin, voit lukea tämän. Okei. Julia aikoo mennä metsään kävelemään. Hän tarvitsee saapat. Hän menee kenkäkauppaan. Sitten myyjä. Minä? Myyjä. Hei, voiko auttaa? Kyllä. Joo. Joo, minä etsin mustia saappaita. Ja saapat ovat yläkerrassa. Kiitos. Hyvä. Millaiset kengät on saappaat? Kumisaappaat. Kyllä, voi olla kumisaappaat. Hyvä. Korkeakengät. Anteeksi, sanot korkeakengät. Kyllä. Korkea vartiset, eli kengissä on varsi. Varsi. Samanlainen kuvassa. Kyllä, korkea vartiset kengät. Saappaat. Ja ne taitaa, saappaat taitaa kestää myös vettä. Vettä kestää. Kirjoitetaan tänne. Kengät, jotka kestävät vettä. Kyllä. Eli kun mennään metsään, niin luultavasti kumisaappaita, eli tällaisia. Suomessa välillä ei tarvitse olla edes metsässä, että tarvitsee käyttää kumisaappaita, kun on niin märkää. Mutta minkä värisiä saappaita etsittiin? Mikä väri? Musta. Kyllä. Täällä lukee mustia saappaita, eli varmaan tämän näköisiä. Joo. Ja kyllä. Vieressä on kukkasaappaat. Kyllä, kukkasaappaat. Ja missä saappaat oli? Välissä. Täällä lukee yläkerrassa. Yläkerrassa. No, joo. Kyllä, yläkerrassa. Eli on varmaan monta kerrosta kaupassa, niin ne on tuolla ylhäällä, eli täytyy mennä portaat ylös.
Kyllä. Hyvä. No katsotaanpas, mitäs täällä on vielä. Haluat ostaa hyvät kumisaappaat tai talvikengät? Et tiedä vielä Suomen talvesta paljon. Haluat kysyä neuvoa myyjältä. Eli nyt me tarvitaan kengät talvea varten. Miten me kysytään myyjältä, mitkä kengät olisi parhaat Suomen talveen? Joo. Miten aloitetaan keskustelu? Ensin korkea kenkä tärkeä talvella. Kyllä. Nyt meidän täytyy kysyä myyjältä. Eli me ei nyt tiedetä. Ja vedenpitävät kengät. Kyllä, pitää olla vedenpitävät, mutta miten me kysytään, millaiset kengät pitää olla? Onko kengä Gore-Tex kanssa? Kyllä. Ovatko? Mutta, joo. Kengät sisällä lammintaa kysyä. Kyllä, kyllä. Eli ovatko kengät lämpimät sisältä? Tää ihan aluksi me voitaisiin sanoa myyjällä, että hei, anteeksi, voisitko auttaa? Kohtelias. Kyllä, kohteliaasti kysytään, että voisitko auttaa? Voidaan sanoa, tarvitsen uudet kengät talvea varten. Näin. Ovatko kengät Gore-Tex-kankaasta? Ovatko kengät lämpimät sisältä? Miten kysytään neuvoa, millainen Suomen talvi on? Me ei nyt tiedetä. Voisitko suositella? Joo, voisitko suositella? Hyvä. Millaisia kengät on hyvä talville? Kyllä, ovat hyvät talvella. Kyllä, tosi hyvä. Voidaanko vielä sanoa jotain tai kysyä jotain? Koska en tiedä, Suomessa talvi voi olla pakkasta. Pakasta tai lämmin. Kyllä. Voidaan sanoa, en tiedä paljon Suomen talvesta. Onko talvella pakkasta vai lämmintä? Joo. No hyvä. Kokeillaanpas ottaa sitten seuraava. Nyt me ollaan suutarissa. Täällä on suutari, hän korjaa kenkiä. Sinun kengät ovat rikki. Menet suutariin. Mitä sanotaan? Hei. Hei. Voisitko auttaa minua? Minulla on ongelma. Kyllä. Minun kengät ovat rikki. Kyllä, minun kengät ovat rikki. Ohjas tuli pois. Kyllä. Pohja irtosi. Irtosi. Pohja irtosi tai lähti irti. No, mikä on se tärkein kysymys? Eli paljonko se maksaa? Kyllä. Paljonko se maksaa? Se kiinnostaa meitä kaikista eniten. Koska jos se sanoo 100 euroa, että ei, ostan uudet Joo. kengät. Joo, totta kai. Täytyy aina kysyä, paljonko maksaa. Joo, ensin kysyä. Kyllä.
No Kuinka paljonko aika kyllä, tarvitsen? tosi hyvä. Kuinka kauan siinä menee? Kyllä, tosi hyvä. Meinasin taas kysyä vielä, että mikä on toinen tärkeä asia. Niin yksi, raha ja kaksi, aika. Eli kuinka paljon ja kuinka kauan? Kyllä, hyvä. No mennäänpä sitten. Tuo oli tosi nopea. Mitä puhut kenkäkaupassa? Et löydä sopivaa kokoa. Eli kenkä on nyt liian iso tai liian pieni? Kysyt myyjältä. Mitä kysytään myyjältä? Hei, voisitko auttaa minua? Minä en luutanut minun Koko. sopiva koko kengät. Kyllä. En löytänyt minulle sopivan kokoista kenkää. Minkä kokoisen tarvitsen? Mikä koko? 38. Kolmekymmentä 38 kokoista kenkää. Ja voidaan kysyä, onko teillä Meillä on koko varastossa? varastus. Onko teillä varastossa minun kokoani? Vaikka näin. Eli varasto. Mikä on varasto? Storage. Paikka, missä on monta kengiä, erilainen koko. Kyllä. Paikka. Kyllä. Onko varastossa aina vain kenkiä? Ei. Kyllä. Eli Kaupassa. voidaan ottaa paikka. Ravintolassa. Joo. Kyllä. Ja myös kerrostaloissa on varasto. Kyllä, meillä on. Niin. Kellarissa on. Kyllä. Eli se on paikka, jossa voidaan pitää tavaroita tallessa. Kyllä. Joo. Eli varastoja voi olla monessa paikassa. Hyvä. No. Sitten otetaan seuraava. Et löydä sopivaa väriä. Eli nyt meillä on oikea koko, mutta väärä väri kengässä. Mitä sanotaan? Voisitko auttaa, onko eri väri teillä on? Kyllä, onko kengästä eri väriä? Mitä voidaan muuta sanoa? Anteeksi, onko teillä vielä valkoinen väri tämä koko kengä? Kyllä. Onko teillä tästä kengästä valkoista väriä? Kyllä. En tykkää tästä väristä. Näin. Esimerkiksi. Joo, tässä minä en löytynyt minun lempiväri. Onko teillä punainen väri? Tai Kyllä. kysyt paljon. Kyllä, eli minä en löytänyt tässä. Täältä Joo. Punaista tai Kenkiä. punaisia kenkiä. Se on minun lempiväri, kyllä. Onko teillä punaisia kenkiä? Hyvä. No, mennään taas sitten seuraavaan. Mitäs täältä löytyy? Okei. No, meillä on täällä vähän tämmöinen ehkä vaikeampi tilanne. Kaupassa on, ei olekaan vaikeampi tilanne, anteeksi. Kaupassa on alennusmyynti, mutta et löydä alennuskenkiä. Mitä tarkoittaa alennusmyynti?
Halunnossa on halpa säästä. Kyllä. Halpaa. Säästäminen. Kyllä. Kaikki nämä sanat liittyy siihen. Eli tuotteita myydään halvemmalla kuin normaalisti. Eli Joo, voidaan laittaa. esimerkiksi ensin minä katson säästä alennusta. Joo. Kyllä. Kyllä. No, me tiedetään nyt, että kaupassa on alennusmyynti, eli nyt voidaan säästää, mutta ei löydetä kenkiä, joissa on alennus. Mitä tehdään? Mitä sanotaan? Hei, voisitko auttaa minua? Minä tiedän, että teidän kaupassa on Alennuksia, tai voidaan sanoa vain alle. Mutta ei löydä alennuskenkiä. Kyllä. Missä nämä kengät ovat? Kyllä, kyllä. Nämä kengät ovat. Todella hyvä. Eli juuri näin. Eli voidaan sanoa, että tiedän, että teillä on alennuksia. Olen nähnyt mainoksia. Esimerkiksi tässä on mainos, mutta en löydä kenkiä. Missä nämä kengät ovat? Todella hyvin ja kohteliaasti kysytty. Joo. Kuinka prosenttia Kyllä. kysytään? Voidaan kysyä, kuinka monta prosenttia alennus on? Kuinka monta prosenttia alennus on? Kyllä, voidaan kysyä vielä. Jos on 5% alennuksessa, niin sitä, että en ota. No. Liian kallista. 40 ja 50 ja Kyllä. 70 on hyvä. Oi, 70 on paras. Harvoin löytyy, mutta se silloin on onnenpäivä, kun on 70% alennus. Joo, harvinainen. Säästää todella paljon. Yes. No. Otetaanpas täältä. Katsotaan pieni hetki. Mitä puhut kenkäkaupassa? Haluat nahkaa, koreteksiä, keinonahkaa. Eli täällä on nyt kengän materiaalia. Miten keinonahka eroaa nahkasta? Mikä ero? Nahka, keinonahka. Tiedättekö? Keinonahka. Ei hyvä. Ei hyvä, kyllä. Nahka, taas nahka, hyvä. Kyllä. Mitä puhutaan suomen kielillä, en tiedä. Nahka, mutta ei luonne. Kyllä, eli on luonnollinen. Kyllä, eli luonnon tuote. Tulee eläimistä. Keinonahka ei ole oikeaa nahkaa. Ei tule eläimistä. Keinonahka on yleensä myös halvempaa. Halvempi kuin nahka. Ja kalliimpi kuin keinonahka. Kyllä. Eli niiden nahkan ja keinonahkan ero on, että nahka on eläimestä ja keinonahka se taitaa olla muovista. En ole ihan varma,
mutta se ei ole eläimestä ja se on halvempaa kuin oikea nahka. No, miten sanotaan, täältä saat valita, mikä materiaali, miten kysyt kaupassa, onko teillä tällaista materiaalia? Kortiksia, mikä hei. Se on? Ei, kumpi on hyvä? Millainen materiaali kengät on? Anteeksi, ensin tuli kysymys, mitä on Coretex? Coretex on kangasta. Siinä on, se on sellaista kangasta, että vesi ei pääse siitä läpi. Eli ei kastu jalat. Ei ole märät jalat. Onko semmoinen keinonahka tämä Coretexia? Coretex ja keinonahka on eri asia. Voidaan vaikka katsoa. Onko nahka, how to say, water resistant? Vesitiivis. Vesitiivis. Coretex materiaali. Materiaali, katsotaan. Eli täällä lukee, eli se on patentoitu vesitiivis kangas. Eli se on kangasta, mutta siitä ei pääse vesi läpi. Eli se näyttää vähän hassulta, koska yleensä luulee, että kangas tulee märäksi, mutta Coretex ei ole märkää. Esimerkiksi tässä on Coretex-kengät. Ja voidaan katsoa täällä keinonahka. Keinonahka näyttää samalta kuin nahka. Täällä näkyy. Aika samannäköinen. Voidaan laittaa keinonahka ero. Nahka. Näin. Eli keinonahka on hieman kovempaa kuin nahka. Nahkakengät monesti venyy vielä oman jalan ympärille, mutta keinonahka ei. Ja se ei kestä. Keinonahka ei kestä käyttöä niin hyvin. Ei ole niin kestävää. Voidaan laittaa, ei ole niin kestävää. Voidaan laittaa, menee rikki helposti. Näin. Voidaan laittaa Coretex. Coretex. Vettä hylkivä kangas. Vettä hylkivä kangas. No, nyt me ollaan kaupassa ja me halutaan tietty kenkä, jossa on tietty materiaali. Miten kysytään? Jos me esimerkiksi halutaan nahkakengät. Hei. Haluaisin. Haluaisin ostaa nahkakengät. Kyllä, haluaisin ostaa nahkakengät. Mitä vielä voidaan kysyä? Mitä voi tarjota? Kyllä. Mitä tai minkälaisia kenkiä voit tarjota minulle? Ja parempi nahka. Kenkiä tarvitsin. Kyllä. Tarvitsen parempia nahkakenkiä. Kyllä. Ja samalla tavalla voi sanoa, että hei, haluan Coretex-kengät. Millaisia Coretex-kenkiä teillä on? Tai voi sanoa, että minulla
ei ole varaa nahkakenkiin. Ei ole varaa, eli ei ole rahaa. En pysty maksamaan niin paljon. Ei ole varaa. Haluaisin ostaa keinonahkakengät, koska tykkään miltä ne näyttää. Esimerkiksi näin. No. Voitko kertoa Liisa kuritekstistä materiaalista? Että minä vai kysyä? Voitko? Kysytkö minulta vai myyjältä? Okei. Joo, myyjältä. Eli kyllä. Ajattelin, että halusitko tietää. Joo, voitko kertoa lisää Coretex-materiaalista kengissä? Minua kiinnostaa tietää tämä materiaali ei ole minulle tuttu. Noin voi sanoa, että ei ole tuttu. Voitko kertoa lisää? Hyvä. No otetaan tähän vielä lopuksi. Katsotaan. Täällä on vielä lisää tilanteita, mutta mä haluaisin ehkä katsoa enemmän sanoja. Ja sitten voidaan, jos meille jää aikaa, niin lisää tilanteita. Mitä tarkoittaa sopia, kun puhutaan vaatteista? Sopia. Sopia. Sopiva. Hyvä koko. Kyllä. Ja hyvä näköinen. Hyvä koko. Hyvän näköinen. Kyllä. Eli kun puhutaan vaatteista ja sanotaan, että tämä on sopiva, niin se on hyvän kokoinen, hyvän näköinen. Mutta jos puhutaan, että sopia ihmisen kanssa esimerkiksi, niin sopia aika haastatteluun. Eli voi tarkoittaa eri asiaa eri kontekstissa. No, sitten on pukea, pukeutua. Mitä nämä tarkoittaa? Laittaa päällä. Kyllä. Laittaa. Ja mitä laittaa päälle? Vaatteet. Kyllä. Laittaa vaatteet päälle. Kyllä. Lastenhoitajan työtehtävä tämä esimerkiksi. Kyllä, kyllä. Voidaan laittaa lastenhoitajan työtehtävä. Kyllä, täytyy pukea lapselle vaatteet päälle. Just. Kyllä. No, ja, väri. Mikä on ero? Jo. Pukea ja pukeutua, mikä on ero? No, tämä on vähän hankala. Meidän ei vielä ehkä tarvitse tietää niiden eroa, mutta ne tarkoittaa samaa asiaa. Mä voin vähän kertoa. Toinen on intransitiivinen verbi ja toinen transitiivinen verbi, mutta me ei tiedetä sitä vielä. Tässä vaiheessa riittää, kun tiedätte, että se tarkoittaa vaatteiden päälle laittamista. Eli kun käyttää pukea, niin voi sanoa pukea päälle, mutta sitten vain pukeutua. Ei pukeutua päälle, vaan voi sanoa pukeutua juhliin, pukea päälle juhlavaatteet. Eli myös tulee vähän eri sijamuoto, kun käyttää näitä verbejä. Eri sijamuoto. No, sitten meillä on väri ja värikäs. Mikä ero näillä on? Tai mitä nämä tarkoittaa? Väri on yksi väri. Esimerkiksi valkoinen, punainen. Värikäs on monia väriä. Kyllä. Värikäs ja esko. Hyvä. Esimerkiksi kyllä. Todella hyvä. Ja jos on väri, on tosi terävä väri. Voinko sanoa värikäs, jos on tosi värinen
yksi vaari, mutta tosi ehkä se on enemmän tosi terävä vaari. Kirkas. Joo, tosi vahva. Joo, kyllä, esimerkiksi kyllä, neon keltainen, niin kirkas väri. Mutta värikäs joo, tarkoittaa, että se ei ihan sovi. Se värikäs okay tarkoittaa monta väriä. Se ei tarkoita, kuinka vahva väri on, vaan kuinka monta. Joo. Joo. Okay. Eli huomaa englannissa esimerkiksi, että se on color joo, ja sitten yes, colorful. Colors. Joo. Kyllä. Yes, no, lisäksi. Joo. Kyllä. No, sitten on materiaali. Miten selitetään suomeksi, mitä on materiaali? Materiaali, tavara, tavaroita tai... Kyllä. Eli jotain, voidaan sanoa... Joo. Onko se asioita? Kyllä. Eli se on asia, mistä jokin tavara on tehty. Eli mistä tehty? Joo, esimerkiksi silki. Kyllä. Silkki voi olla materiaali, eli material. Ja voidaan kirjoittaa tänne erilaisia materiaaleja. Silkki, nahka. Mitä muuta materiaalia voi olla? Ei tarvitse olla vain vaatteita. Cotton. Kyllä, eli puuvilla. Cotton. Tänne. Sitten voi olla esimerkiksi puu, teräs, rauta, korut voi olla tehty, korumateriaali, hopea, kulta. Eli voi olla mitä vaan, eli mistä tavara on tehty, se on materiaali. No, mitä tarkoittaa malli? Model. Kyllä. Se, joo, model, mutta sitten... esimerkki. Kyllä, se voi olla esimerkki myös, eli example. Just. Kyllä, voidaan laittaa henkilö, esimerkiksi malli, henkilö, kyllä, tai esimerkki. No, mitä tarkoittaa tyyli? Tyyli. Tyyli. Style. Tuppi. Melkein tyyppi. Tyyppi on henkilö, tyyli. Henkilö pukeutua. Kyllä. Eli henkilön tapa pukeutua. Kyllä, eli voidaan laittaa tänne style, eli esimerkiksi jonkun tyyli voi olla, mikä tyyli keksitään, no vaikka gootti, goottityyli, eli pukeutuu mustiin vaatteisiin ja laittaa meikin tietyllä tavalla, no. Mitä tarkoittaa sitten löytää? Löytää. Juon tavarata katsomme. Löytää. Meillä on löytää ja etsiä. Etsiä, joo. Etsin tavaroita. Joo, esimerkki etsiä. Mitä oikein? Mitä etsi? Mä olisin, tulin kaupan ja löysin tavaroita. Kyllä, tosi hyvä. Eli no, kun vähän... joo, kun anteeksi. Joo, sano vain. Ei, hetkinen, anteeksi. Mietin vain rauhassa. Etsin kenkiä koko. Esimerkiksi vaari etsi löytää. Kyllä. Semmoinen. Ja kun saa, mitä haluan. Kyllä. Kun saa,
mitä haluaa. Eli esimerkiksi minun täytyy löytää kaupasta sipuli. Etsin sipulia kaupasta, kävelen paljon ja löydän sipulin. Eli voidaan laittaa jotakin ei ole ja sitä ja voidaan laittaa sitä yrittää löytää. Eli etsiä löytää liittyy aika paljon toisiinsa. Niitä käytetään monesti yhdessä, että jos etsii jotain, niin voi löytää jotain. Eli jokin on hukassa, tavaran hukassa, etsitään sitä ja löydetään se. No sitten meillä on sana sovittaa ja kokeilla. Mitä nämä tarkoittaa? Sovittaa, sopii. Mm. Sovittaa on vähän sama asia kuin kokeilla. Täällä voidaan laittaa englanniksi try on. Ja täällä on try out. Mutta mikä ero on sanalla sovittaa ja kokeilla? Mitä tehdään, kun sanotaan sovittaa? Sovittaa. Myyjä sovittaa. Kyllä, myyjä antaa sovittaa vaatteita. Eli kokeillaan vaatteita. Sovittaa. Eli laitetaan vaate päälle, katsotaan peilistä. Oi, onpa kiva, minä otan tämän. Tai tämä on liian pieni, voitko antaa toisen. Eli voidaan myös kokeilla vaatteita, mutta sovittaa ja kokeilla ero on se, että sovittaa liittyy vaan vaatteisiin. Eli sovitetaan vaatteita, sovittaa kenkiä. Mutta kokeilla, niin voi kokeilla uusia ruokia, kokeilla uutta harrastusta. Eli se liittyy vähän isompiin juttuihin. Sovittaa on vain vaatteisiin ja kenkiin ja kokeilla, niin voi kokeilla mitä vain. Esim. Kokeilla bungee-hyppyä. Bungee-hyppy. En uskaltaisi itse kokeilla. Liian pelottava. No, sitten täällä näkyy koko, eli vaatekoko. Esimerkiksi voi olla XS, SM, LXL. Onko nämä tuttuja teille? Joo, tuttu. Joo. Kyllä. Eli joskus vaatteet voi... Joo. Minun koko M esimerkiksi. Niin kyllä, voi sanoa, että minun koko on M. Onko teillä M-kokoisia vaatteita? Kyllä. Eli joskus vaatteet voi olla kirjaimella, sitten on myös numeroilla, yleensä 150 senttimetriä, 160 senttimetriä, 170 senttimetriä. Ne on ehkä lasten vaatteissa. Ja aikuisilla on X, S, S, M, L, XL ja sitten voi olla myös näitä 37, 40 ja niin edelleen. No, aletuote on meille jo tuttu sana. Mitä tarkoittaa edullinen? Halpa. Kyllä. Mutta myös laadukas. Kyllä, edullinen. Voi olla. Halpa ja hyvä. Voi olla laadukas, halpa tuote. Kyllä. Joo. Kyllä. Pistän tänne. Discount product, aletuote. Hyvä. No, entä kun sanotaan, että jokin on liian iso? Liian iso. Että koko on tosi iso. Kyllä, voidaan sanoa, että koko on väärä. Joo. Iso. No entä, mitä tarkoittaa tiukka? Tiukka pieni. Kyllä, pieni. Pistän nyt pieni. Pieni.
ja tight englanniksi. No mitä tarkoittaa väljä? Väljä. Pää. Mitä se on? Pää. Vaatien pää right. päälle. Correct size. Ei ole sopiva koko. Sopiva on täällä. Sopiva. Voidaan laittaa oikean kokoinen. Väljä. Esimerkiksi voi olla väljä teepaita. Väljä teepaita. On eli iso. Iso, kyllä. Iso. Tosi. Ja löysä. Löysä. Eli loose. Esimerkiksi joissakin vaatteissa voi lukea loose fit, niin se on väljä. No, entäs leveä? Suurempi. Kyllä, sekin on suuri. Voidaan laittaa tänne suuri. Ja englannista huomaa, että se on sitten wide. Hyvä. No, entäs kapea? Kapea. Pieni. Pieni. Kyllä. Ja esimerkiksi voi olla kapea aukko, kapea pään aukko, eli liian pieni tämä, mistä menee pää läpi. Eli narrow. Kyllä, narrow. No, mikä on hiha? Hiha. Missä? Täällä, hiha. Jalka? Mitä se on? Täällä on lahje. Mitä tarkoittaa hiha ja lahje? Kumpi on jalalla ja kumpi on käsillä? Käsi. Käsin. Kyllä. Ympäri vaatteet, mitä nimi? Kyllä, eli paidan aukko, tai no voidaan olla aukko kädelle. Eli tämä on hiha. Hiha. Ja lahje on sitten liittyy housuihin. Voidaan laittaa tänne vielä sleeve, laitetaan englanniksi. Sleeve ja lahje on pant leg, en ole ihan varma. Eli miten sanotaan suomeksi? Jalka housut. Kyllä. Housujen jalkaosa. Eli se, mistä jalka tulee ulos. Mistä jalka tulee ulos. Oletteko huomanneet, että välillä on aika vaikea selittää suomen sanoja eri sanoilla? Onko se vaikeaa vai tuntuuko se helpolta selittää jokin sana eri tavalla? Joo, vaikea. Se riippuu sanasta. Kyllä, se riippuu sanasta. Välillä voi olla todella helppoa ja välillä todella vaikeaa. No, täällä on vielä, katsotaan, sovituskoppi. Mikä se on? Sovituskoppi. Sovituskoppi. Jalka, housut tulee. Ei, sovituskoppi on joku paikka. Tämä on paikka, jos haluat. Okei. Kokeillaan, jos yksi sanoisi kerrallaan. Eli kuka siellä oli ensimmäisenä? Sano vain, paikka. Huone, varastohuone, semmoinen. Fitting room. Pukia, vaatet. Kyllä, kyllä, eli paikka, jossa voi sovittaa vaatteita. Eli vaatekaupassa paikka. Joo. No, mikä on hintalappu? Hintalappu. Paperi. Check. Kyllä. Missä hinta on kirjoitettu? Kyllä. Eli paperi, missä näkyy tuotteen hinta. Hyvä. Ja varasto oli paikka, missä voidaan säilyttää tavaroita. Säilyttää, eli pitää niitä siellä. Yes.
Me ei ihan kaikkea keretä, kello on jo 5, mutta näillä pärjätään pitkälle. Eli kiitos paljon taas, kun osallistuitte. Oli todella kiva jutella teidän kanssa ja nähdään ensi viikolla. Kiitos samoin. Kiitos opettaja. Kiitos opettaja. Moikka. Moi moi. Kiitos.